Kysymme teiltä nyt nelijalkaisten päälajeista, eli hevosista ja tuoleista. Hevoset ja tuolit ovat olennainen osa muuten myös minun kartanani, jonka olen rakentanut melkein mensan palkkiorahoillani. Tosin itsehän en ehdi hoitaa mansioniani, vaan siitä huolehtii suhteellisen äkäinen pehtoori. Hänen avokämmenensä heilahtaa väärästä vastauksesta. Ja siitä, jos kaadutte lypsyjakkarallanne. Ja nythän sitä vasta oikeasti osaa sitä neljää jalkaa arvostaa, kun on vain yksi. Aivan oikein. Vasta nyt! En mä ole ennen ajatellut sitä kyllä. Eero, saat alkaa tasapainoilemaan. Jaha. Joo. It's good, man. Minkä nimiset työvaljaiden osat ovat hevosen kaulan tyvessä ja sen rintaa ja lapoja vasten, ja jotka välittävät hevosen vedon aisoihin ja kuormaan? Kuolaimet. Ole hyvä ja polvistu. Olisiko auttanut sanonut jalkapallotermein? Semmoset voidaan viedä. Seppo Antero. Länget. Länget. Länget, totta. Tietenkin. Länget. Länget, joo. Mä oon niin allerginen hevosille. Tommi. Niin? Dukan Sidner. Onko Alvar Aallon suunnittelemassa Paimio nojatuolissa neljä jalkaa? Ei ole. Ei olekaan. Huomaatteko jotenkin keskittynyt tunnelma? On. Ei naurata yhtään. Ei naurata yhtään. Jos hevonen on pietturi, mitkä sillä ovat piilossa? Sama kuin Erolla. No sillä on sitten piilossa korvat. Kiveksethän sillä on silloin piilossa. Voi, en mä oon kehannut sanoa sitä tässä ohjelmassa. Kehannut sanoa. Ai. Sieltä tuli pehtorin liittyen. Ulla. On ollut pahempiakin pehtoria. Kyllä. Miksi kutsutaan aasioriin ja hevostamman jälkeläistä? Aasi. Koni. Muuli. No se oli se sana, mitä mä hain, mutta kun mä en tota apua. Miksi toi tulee noin kaukaa? Nyt se tulee. Se on pehtori jo äkäli. Hyvä pehtori. Pistä tuohon pehtori. Yhät. Don't leave me hanging. Yes, don't leave me hanging. Okei. Okay. Jätti roikkuu. Jätti roikkuu. Mitä erikoista oli kreikkalaisen mytologian Pegasus-hevoksella? Hevoksella. Hevoksella. Sillä oli siivet. Sillä oli siivet, kyllä. Yeah, let's do this, Tommy. All right. Maskiratsastaja on Pietarin kaupungin kuuluisimpiin kuuluva julkinen monumentti. Kuka siinä ratsastaa? Maskiratsastaja. Maski. Maskiratsastaja. Pietarin. Kuka niistä? Mitä? Kuka Pietari niistä? Suuri. Kyllä se on. Toy Story-elokuvien Woody-hahmolla on ratsu nimeltään Napakymppi. Osaako se puhua? Osa. No eihän se puhua. Eikä nyt hevoset osaa puhua, herra jumala. Sitä ole hyvä ja puhuttu. En ole ikinä nähnyt ainuttakaan Toy Story-elokuvasta. Ulla. Disneyn Frozen 2 elokuvassa esiintyy. Mitä muuten toi Frozen 2 on? Se ei ole enää ihan niin jäätynyt. Se on tosi jäänyt. Se on ihan yhtä jäätynyt kuin sinä. Nice. Hei, ettekä taputa siellä tuo. Ja kaikki. Eero! Disney Frozen 2 elokuvassa esiintyy uljas hevoshahmo nimeltä Nock. Minkä värinen se on? Ai mikä hevoshahmo nimeltä Nock? No se on varmaan valkoinen. Pehtori muistaa sinua nyt. Se on sininen. Voidaan me seuraavalla ottaa toiselle puolelle, mä saan sen kevyen korostuksen mun poskipäin. Niin, ei tarvitse näyttää yhtään, kun vastaat oikein. Eero, onko hevoshahmo Nock skandinaavisen vai kreikkalaisen mytologian hahmo? Skandinaavisen. Se on oikein, hyvä. Kuka esittää Who Run the World? Girls-kappaleen, jonka videolla esiintyy uljas hevonen. Niin, kuka esittää sen kappaleen? Mä tiedän. Beyoncé! Se on Beyoncé! Niin se Beyoncé pitää sanoa. Se pitää sanoa tolle. Luulen, yleisökin osaa laulaa tän uusilla sanoilla. Who run the world? Who run the world? Kiitos.
Iikalle vielä viimeinen. No niin. Eames Lounge Chair on tuolien klassikko, mutta onko siinä 4 jalkaa? Ei ole. Ei olekaan. Oho. Siinä on 5. Joo, se on mun tavoitetuoli. Kova. Jollain päivänä mä saan niin paljon kutsuja näihin ohjelmiin, että niillä rahoilla Eames. Sitten. Ja näitä pitää ei. Tehdä paljon. Melkein mies haluaa korostaa, että kartanomme Pehtori ei koskaan löy hevosia, eikä hänen ja Marjukka-Tamman välillä ole rakkaussuhde. Pistetilanne puolestaan on suhteellisen jouhea. Eero ja Ulla, te saitte -3 ja Tommi ja Iikka saitte -2. Onko näin? Oh.